Moi, meikäläisen nimi on Jonttuloksi ja tervetuloa uuden videopariin. Tää on perjantai mod, koska mun jäi kuvaamatta perjantai. Ilmeisesti olen hypännyt suoraan lauantai viime viikolla, niin hypätän nyt perjantai ja perjantai ja... En tiedä, tuliko sunnuntai mun. Katsotaanpas. Täältä mä just siirsin videot koneelle. Että nyt pitäis... Oho, 32 kohdetta. Olen kai unohtanut viimeisten sunnuntaisiinkin. No, kuvataan myös sunnuntai ja maanantai. Eikö siis perjantai ja sunnuntai? Ei se sitten ollutkaan vielä valmis, mä niin luulin. En tiedä, miksi mä olen hypännyt toi. Yli toi perjantaisen päivä, vaikka ei olisi pitänyt hypätä, mutta olen ilmeisesti hypännyt. Jaa, joo. Kaunis tyttö. Oho. Joo.
Kyllä. No. Odan kuva. No. Odan kuva. Joo, jos tänä pelaisi Titanicilla. Titanicilla, siis VR-laseilla Titanic-peliä. Kyllä. Joo. Jaa. Niilo 22. No ei Instagramissa näe. Hashtags nyt pikkuarvoita kommentoin. Hashtags likin litin sukka. Niin on mukana arvo ravonnassa. Jota tollas setti lukee niilon. No te ette nyt saa mitään. Niilo Arvo tänneset.
Lidlin sokka. Kaikki on kommentoinut Lidlin sokka. Niin on täytyy keskittyä tuohon kirjoittamiseen. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä ja se on moro.